Joo. Saatana perkele enemmän. Mä ei kuitenkaan katkenut. Jumalauta. Puhelimen paskane. Niin liukasti näpeensä kollo ja muu. Tämmönen ihan pikkupalainen vaan aura. Tässäkin haastattu, että se on kuule joki ja tuossa menee pysty suora yrkänne heti. Pitää olla niin, että oikeutta eläimille järjestökin hyväksyy tämän. Mutta oikeutta puille järjestö ei hyväksy. Meni puuhun tuli henkisiä traumaja. Hipaa se tuukurma. Henkisiä traumaja. Joo. Jos tulisi tämän palaa sitten, niin Nuffertilla, jos se vaan jaksaa se 290 potilan nostaa, niin äästää sille. Sillä äästämään. Mä en tiedä, että mä oon luullut, että se öljyä syö, mutta mä en tiedä, että onko se joka se Tai että olisiko siinä niin, että siinä jonkun sylinteri suuti, että se ei mikä tää on, että se ei mene kiinni kunnolla, kun sieltä koko ajan tulee semmoinen harmaa haituvaa savua ja välillä sitä tulee enemmän ja välillä sitä tulee vähemmän ja se haisee aivan selvästi dieselille. Että tiedä sitten, että mikähän siinä on. Mä luulen, että siinä voi olla, kun mä suuttimia siinä kiristelin, niin se kun siinä tuli sitä no mä en muista tarkkaa syytä, mutta mä jostain syystä muistaakseni vein ne vähän sen kirjämmälle, mikä niinku käteen tuntui, että olisi niinku riittävä. Tietä, tutkeinko mä silloin, että vuotaako se niistä tai jotain, mutta pitäis kokeilla, että laittaa käyntihin ja aukaista suutinputkia kahtua, että loppuuko savu joku katkaisee sylinteri kerrallahan, niin polttoaineen saa. Niin näissäkin on joku jännä, kun nämä aurat nyt on ollut, olisiko 2 viikkoa pois tästä perästä. Mä sain nää silleen, että kun tää kuluki, niin se oli melkein suorassa. Tikkusuorassa ollut, mutta nyt se taas kulukee aika suorassa. Se veti se vähän se tulee vino. Ja tuo saatana vetokarttu, niin se liikkuu tuolla auran sisällä puolisenttiä, että väliä sen verran se tullut, että vaikuttaakohan se kuinka paljon, että voisiko se siitä johtua, että vältti outo käyttäytyminen. Täällä termosmukin otin kaffiakin. Paskasti suunniteltu muki, kun tuo ilmareika justi, että nenänpäin osuu siihen. Isä on Vaatrahan laittanut niittokoneen perään ja sillä sitten niittele noita peltojen reunia. Nousepas ylös. Sinne se nyt pysähtyy kylään. Kahtoo ja kylää ja kirua sen. Oi voi voi. Varmasti tuonne päähän kun ajan, niin se rupeaa huutaa pää punaisena, että ei. Aivan väärä tyyli. Etkö sinä siellä koulussa oppinut yhtään mitään? Näin nyt se. No. Maalan tähän jo laske saatana. Nyt se perskele tulee. Nyt pitää lopettaa se huutaa pää punaisena.